Jukka, sitten mennään! Jukka, Jukka, Pekka! Jukka, Pekka! Anna mennä Jukka! Anna mennä Pekka! Oma peli! Ota otteet vaan, otteet kiinni! Tiukat otteet, hyvä! Pistä kaveri pelkäämään! Nui! Pistä liikkeelle se kaveri! Ota kunnon otte sieltä lähtee! Oi! Hyvä! Vie! Kaveri sai pisteet siitä, ai halppi kiinni, hyvä! Rauhassa vaan! Halppi kiinni, nui! Sieltä vaan lähdetään pelaamaan! Nação Sênior, Rússia Feminino, Supervisado. Rauhassa vaan! Sênior Azul Pesadíssimo, Alexandra Lima, premiação Renada. Master Roxa Pena, Gislene Duarte. Loistavaa! Neljällä pisteellä Joosa! Rassia vaan! Hyvä Rausa prassaa vaan! Painava Lantio! Painava vaan! Jason is waiting for him. Jason is waiting for him. Souza, Etinho. Joel Jesus. Rauhassa! Hyvä! Ota pisteet pois! Pisteet tuli! Hyvä! Sinne vaan! Hyvä, menne! Hei! Jalat pois rististä! Pessoal, vamos prestar atenção na chamada. Lopeta! Lopetusvoitto! Hae se lopetus sieltä! Tule! Tule! Lopeta vaan! Lopeta Jukki! Hae se lopetus sieltä! Oi! Sieltä tulee! Hyvä Jason! Hyvä Jukka! Paljon onnea! Hyvä Jukka! Hyvä Jukka! Marcelo Santos, Raia